Tervetuloa Raksapodin pariin. Tänään aiheena kylpyhuoneen remontit ja kestoaihe veden eristys. Raksapodi. No niin, sehän on tiistai jälleen kerran, rakkaat katselijat, kuuntelijat ja Raksapodin lautteilla Mikko Merelä. Kiitos. Ja täällä meidän Lauttasaaren oma supertähti Erkko Nyyman. Kiitos. Meillä on muuten samikset paijat, mutta eri väriset. Sulla on originelli ja mulla on uusi tuotanto sitten päällä. Joo. Tästä on joskus tullut kommenttia tästä Raksapodin sloganista likaiset kädet, puhtaat rahat, niin sitten jotkut nauraskellut, että puhtaat rahat. Mutta kyllä minä ainakin seison tämän takana. Ei ole kauaa, kun pyydettiin urakkahintaa pimiänä kätteen. Niin en ottanut. Minä sanoin, että kalliimmaksi tulee, jos pimiänä maksat. Kyllä se sitten lasku otti vastaan. Näin. Mutta tänään siis aiheena veden eristäminen ja kylpyhuoneen remontit. Meillä on aikaisempiakin jaksoja, kolutkaa sinne taaksepäin, löytyy aina vähän eri näkökulmalla, mutta tämä on kuitenkin semmoinen aihe, mikä kehittyy ja on olemassa ja aika ajoin kannattaa muistutella, että mistä oikein on kyse, koska sitten jos se menee vituksi, niin sitten on vähän isommat haasteet edessä, niin siksi tämä on semmoinen aihe, mitä kannattaa koko ajan pitää pinnalla ja sitten vähän luodata ehkä, että mihin ollaan menossa ja missä ollaan tällä hetkellä. Mutta meillä on täällä Christopher Manström, tuote- ja kategoriapäällikkö, onko se Weberiltä? Joo, Saint-Gobain Weber. Niin, juuri näin. Ja sä oot ollut meillä vieraana tasotejaksossa aikaisemmin. Puhuttiin silloin enemmän remonttitasotteista. Kyllä. Eli se kannattaa ihan ehdottomasti käydä katsoa se jakso, koska nekin on edelleen ajankohtaisia. Ei ole tuotteet siitä hirviänä ainakaan huonontuneen. Ei missään nimessä. Tervetuloa lähetykseen, mukava kun tulit. Kiitos. Eikö sä asuit Paraisilla? No mä asun Paraisilla, joo. Joo, mekin ollaan käyty siellä tekemässä jakso, jos tässä voi taas muistuttaa meidän tehty Suomessa YouTube-sarjaa, mikä löytyy sieltä, niin käytiin siellä vähän perehtymässä kalkkitehtaaseen, että päästiin syvemmälle vähän porautuu sinne, miten tehdään tasotteita. Mutta ei siitä sen enempää käykää katsomassa se jakso. Tämä vaan osoittaa sen, että meillä on aika monipuolisesti tarjontaa jo nykyään olemassa kaikissa kanavissa. Mutta hyvä, mennään aiheeseen. Joo, ja voidaan lähteä vaikka siitä, kun me tuossa etukäteen käytiin vähän läpi, niin että Suomessa on kuitenkin jonkinlaisia vaatimuksia, niin onko meillä Suomessa niin kaikkein niin kuin kovimmat vaatimukset veden eristämisessä? No kyllä voi rehellisyyden nimessä sanoa, että meillä on kyllä ehkä Euroopassa ainakin mittakaavassa, niin meillä on ne tiukimmat säädökset ja vaatimukset kaikissa Pohjoismaissa. Että jos vertaa johonkin Etelä-Euroopan maihin, niin kyllä siellä on vähän erilaista meininkiä. Et ei ehkä vielä. Tulossa varmaan on, että siihen kiinnitetään enemmän ja enemmän huomiota, mutta kyllä siinä historia on heillä vähän erilainen ja miten suhtaudutaan veden eristämiseen ja miten suhtaudutaan kylppäreihin, mitä meillä täällä sitten Pohjolassa ja nimenomaan Suomessakin. Se on vähän, mihin nokka tottuu, että sehän on lomaan parasta, kun menee aina ulkomaille ja siellä haisee vähän semmoinen viemäri ja kosteus. No ehkä siinä just tulee aika herkästi esille just se, että sitä ilmanvaihtoa ei siellä yleensä samalla tasolla ole kuin täällä meillä kotona. Joo, mutta pitkä matkahan Suomessakin ollaan kuljettu veden eristämisestä ihan siihen, missä ollaan nytten. Tuossa käytiinkin läpi aikaisemmin keskenämme jo sitä, että täälläkin oli, mitä nykyään on käytössä, esimerkiksi Mikko kertoi, että Kanadassa, että siellä on kylpyamme, saattaa olla kylpyhuoneessa, mikä suojaa sitä roiskevedeltä, että muuta eristystä siellä ei ole, mutta tätähän harrastettiin Suomessakin silloin vanhaa aikaa, kun ei veden eristeitä ollut. Joo, ei, että ihan tyypillistä semmoista, mitä näkee siellä Etelä-Euroopassa, että on aika paljon ammeita ja siellä tehdään ne peseytymiset ja siellä se suihku on, että harvemmin näkee tämmöistä tyypillistä kylpyhuonetta kuin mitä meillä täällä Pohjolassa on, että se on laatotettu lattia ja siellä on lattiakaivo ja sitten seistään siinä
laatotuksen päällä ja peseydytään sillä lailla, että aina siellä on joku amme, yleensä joku suihkukaappi, se on niinku ehkä niinku se modernin tapa ja sitten voi olla ihan tämmöisiä niinku korokkeita, mihin seistää ja sieltä sitten vedet menee viemäreihin. Kyllä mä ainakin muistan mun lapsuuden vahva mummolan tuoksu oli siinä, kun sinne oli rintamamiestaloon rakennettu semmoinen erillinen siipi, missä oli suihku ja sauna, niin se ominaistuoksu, kun tuli mummolaan, niin oli muovi, joka tuli siitä suihkuhuoneesta. Ja se oli siis lattiasta kattoa, se oli vielä semmoinen oranssi, vähän semmoinen pehmeä se muovi, niin kyllä siitä on jäänyt vahva fiilis. Oi kun kaipaa niitä aikoja, että olisi se helppoa eristää se kylppäri, kun limaisi siihen muovit pintaan. Niin, vähäksi aikaa ainakin. Mutta eikö yleinen harhaluulo ollut pitkään se, että maavarasta laattaa ei tarvitse veden eristää? No joskus aikoinaan oli niinku semmoinen ja kyllähän sitten ehkä silloin kun ne suurimmat ongelmat oli niinku kerrostalopuolella, että laatat ei tahtonut pysyä kiinni alustassa. Et jossain vaiheessa niin käytettiin vaan tämmöistä niinku kosteussulkutyyppistä tuotetta ja sitten kiinnitettiin laatat suoraan niinku siihen betonialustaan, mutta varsinkin uustuotannossa niin betonihan kutistuu, niin siellä oli aika moisia haasteita välillä, että ne laatat halus kopsahtaa irti siinä niin kuin sen kutistuman vaikutuksen osalta. Ja sitten jossain vaiheessa tuli just nämä vedeneristysmassat yleisemmin käyttöön. Se oli tuossa 90-luvun loppupuolella muistaakseni. Ja eihän sen perimmäinen syy ollut silloin niin kuin veden eristäminen yksinään, vaan siellä niin kuin huomattiin, että laatatkin pysyy sen vedeneristysmassan toimesta paremmin kiinni siinä betonialustassa. Ja siitä se on sitten vaan lähtenyt kehittyä ja sitä mukaan, mitä tietoisuuttakin on tullut sitten tämän vedeneristyksen vaikutuksen osalta ja mitä tapahtuu just niin kuin kosteusteknisesti ja mitä haittoja tulee, jos ei ole vedeneristeitä ja se kosteus päätyy vääriin paikkoihin ja rakenteisiin ja siitä sitten on aiheuttunut erilaisia niin kuin haittoja ja sitä mukaan sitten on kiinnitetty varsinkin täällä Suomessa ja muissa Pohjoismaissakin niin kuin tarkemmin tähän veden eristämiseen ja miksi sitä tehdään ja myöskin sitten yksinäänhän se ei niin kuin ole ratkaisu siihen, että kyllähän sitten se ilmanvaihtokin on ollut semmoinen, mikä sitten vähän myöhemmin tuli esille, että se on äärimmäisen tärkeää, että saadaan niin kuin sitä kosteutta pois sieltä tilasta myöskin. Onko tuossa mainittiin aiemmin taustatietoja kerätessä 1 komponentti ja 2 komponentti tuotteista, niin jos näkee yleisesti nyt vaikka tätä, oli ne sitten väriltään pinkkiä tai sinisiä veden eristeitä, niin kumpia ne on ja mikä ero on niin 1 komponentti ja 2 komponentti veden eristeillä? No sanotaan, että 1 komponentti niin kuin nimestäkin sanoo, että se on heti valmiiksi käytettävä tai käytettävissä ja 2 komponenttina on sitten, että siinä sekoitetaan se jauheosa ja sitten siellä on sitten tämmöinen juokseva osa keskenään ja siitä se 2-komponenttinen tulee, että ajaa periaatteessa ihan samoja asioita, että toimii samalla lailla ja niitä testataan samojen niin kuin testimenetelmien kautta ja yhtä lailla sitten saadaan niitä sertifikaatteja, että ne on hyväksyttyjä käyttää kylppäreissä. Ehkä siinä on, nyt en ehkä voi muiden valmistajien osalta sanoa niin hirveästi, mutta semmoinen käsitys on, että 2-komponenttinen on ehkä pikkasen nopeampi. Että sen nopeus siinä just, että ei ehkä yhtä herkkä sitten noihin olosuhteisiin, mitkä on niin kuin se määrittävä tekijä sitten, jos puhutaan 1-komponenttisesta tuotteesta. Ja sitten toisinaan sillä saattaa olla myöskin vähän parempi pakkasen kestävyys. Eli jos puhutaan just tämmöisiä mökkikylppäreitä, jotka saattaa jäädä sitten niin kuin talven osalta kylmilleen, niin nämä tietyt 2-komponenttiset järjestelmät tai vedeneristemassat niin kestää siellä sitten paremmin.
Mulla ei ollut ainakaan aikaisemmin, siis mä en tee kylppäreitä itse, siis sillä, että mä tekisin verieristeet ja muut. Niin en ole aikaisemmin kuullutkaan 2 komponenttia verieristeestä. Mutta ootko varmaan epoksista kuullut? Oon epoksia. Sehän on. Kyllä. No sekin niin, on 2 kyllä. komponenttia, joo, Mutta mutta se on sitten epoksipohjainen. Joo. Ammattihepot tuolla läträilee, niin näyttää suoraan purkistuminen seinään. Joo, ja se on kyllä ehkä niinku se yleisin tällä hetkellä, mitä Suomessa käytetään. Että. Sinäkin sinä nauriskelit, että onko se käyttänyt sitten 2 komponenttia veden-eristeitä? 2 komponenttia veden eristettä en, koska mun mielestä 1 komponentti on niin paljon helpompi. Mutta se, että asiakkaat hirveästi kyselee, mäkin niin sitä aloitin tästä ennen jaksoa kysestä, että onko se yleistynyt vai onko se tulevaisuutta, kun itsellä ainakin tullut niin päin, että ihmiset on enemmän siitä niin kysellyt. Ja sitten no epoksilattioita mä oon muutamia ollut tekemässä, että siinä tiedän sen niin sekoitusjutus sun muu, ja sanotaan, että se on yleensä semmoista, että sen jälkeen saa lähteä sitten suoraan kotiin, kun tuoksut on semmoiset, kun niitä epoksilattioita tekee. Että. Joo, ja epoksihan on niinku semmoinen ainesosa, joka vaatii sitten siltä käyttäjältä niinku huomattavasti enemmän, eli kaikkihan nyt tietää niinku epoksien haasteet niinku sen terveyden osalta, että täytyy olla todella tarkkana, kun niiden kanssa työskentelee, että on tarpeeksi hyviä suojavarusteita, että se on sitten niinku erilaista, että onhan siellä, niinku, jos katsoo niinku muita Pohjoismaita, niin esimerkiksi Ruotsissa, niin niillä on aika tiukat säädökset koskien niinku kaikkia epoksipohjaisia tuotteita, että siinä täytyy, tai siinä on vaatimus sille tekijällekin, että hän on käynyt jonkinlaisen koulutuksen ja pitää pystyä osoittaakin, että hän ikään kuin saa tehdä epoksitöitä. Toi on just, muakin tein yhden kellariremontin tuossa hiljattain ja se oli maavarainen laatta ja sinne olisi asiakas halunnut epoksilattian siihen päälle, mutta kun mä en ole koskaan semmoista tehnyt, toisaalta sitten uuden järjestelmän opettelu siinä suhteessa, että sen uskaltaisi asiakkaalle lyö lattiaan, että voisi seistä sen takana, niin mutta toisaalta mulla oli myöskin hyvät perustelut kieltäytyä siitä, koska mulla on niin paljon toisaalta kokemusta maavarasten kellarilaattoja niin tällä alueella, että siinä ei pysy yhtään mikään. No sekin on ehkä harhaluulo, että luullaan, että just tämmöinen epoksi, nyt puhutaan epokseista yleisesti, mutta että jos on tämmöinen hankala kohde, että se olisi joku tämmöinen ongelmanratkaisija, sehän ei pidä paikkansa laisinkaan, että jos epoksi on hyvä tietyissä applikaatioissa, mutta se ei ole mikään tämmöinen nyrkkisääntö, että jos on haastavaa, niin että otetaan epoksi, ei missään nimessä. Sillä on hyvät ominaisuudet ja sillä on myöskin tietyt vaatimukset, että koska sitä kannattaa käyttää ja koska sitä voi käyttää. Mutta takaisin niihin vedeneristeisiin, niin kyllähän puhuttiin nyt näistä 2-komponenttisista ja 1-komponenttisista, mutta kyllähän niitä löytyy sitten muitakin vedeneristykseen tarkoitettuja materiaaleja ja järjestelmiä, että se mikä nyt on hyvin suosittu siellä Ruotsin puolella esimerkiksi on tämmöiset foliosysteemit, foliojärjestelmät. Eli foliota seinää. Foliota seinää, joo, eli periaatteessa tapetoidaan semmoinen foliokalvo, joka toimii vedeneristeenä, joka käy läpi sitten ihan samat testaukset ja sertifikaatin osalta, kun nämä sitten esimerkiksi massajärjestelmät, oli se sitten 2-komponenttinen tai 1-komponenttinen. Saisiko sitä käyttää Suomessa? Tätä, että se Suomessa on myös hyväksytty? Kyllä Suomessa on hyväksytty jo, tai se sanotaan niin, että materiaalivalmistajilla yleisesti on tämmöiset järjestelmät myöskin portfoliossa. Ja ne on sitten järjestelmäsertifioitu yhtä lailla kuin sitten nämä massajärjestelmät. Siinä on hyvät ja huonot puolensa ja ehkä sanotaan, että jos on levyalusta, niin näkisin itse vaan, että tuommoinen foliosysteemi olisi helpompi. Ja siinä on ehkä ne parhaimmat käyttöalueet, mutta sitten taas, jos katsotaan historiaa, niin Suome on perinteisesti tämmöinen
markkina, että siellä on iät ja ajat nyt käytetty sitä massaa ja se on niin kuin se vallitseva tapa tehdä sitä vedeneristystä. Kun sitten taas Ruotsissa se on niin kuin kääntynyt sinne foliopuolelle. Sivelläänkö se kuitenkin seinään jollain? No se liimataan kiinni jo tarkoitetulla liimalla, joka käytetään sen folion kanssa. Et siellä sitten ehkä niin kuin hyvät puolet siinä on se, että sä saat niin kuin varmasti homogeeninen kerros siihen, koska se on aina niin kuin sama paksuinen. Tarviiko se folio sitten viedä tartunta-aineen laatulla vai pysyykö siinä foliossa laattakin? No kyllähän siinä sitten taas, koska puhutaan sitten aina niin kuin järjestelmäsertifioinnista täällä Pohjolassa, niin silloinhan siihen kuuluu olennaisena osana siihen sertifikaattiin myöskin nämä kiinnityslaasteet. Ja silloin siinä on testattu ne tartunnat ja ne, jotka on määritelty siinä foliojärjestelmässä, niin ne on sitten myöskin hyväksytty käyttää ja todettu, että ne saadaan pysymään ne laatat kiinni sen folion päällä. Mutta edelleenkin niin kuin Suomessa tehdään pääsääntöisesti näillä massoilla ja jos ajatellaan, että se suurin ongelma tällä hetkellä tai haaste on se, että siinä veden eristämisessä kuluu aika paljon aikaa. Ja sitten on aika paljon kiinni siitä tekijästä, että saadaan, niin jos puhutaan nyt massajärjestelmistä, että saadaan niin kuin työstettävyydeltään sopivan mieluisa koostumus sille massalle, että se helpottaa sitä levittämistä ja samalla myöskin helpottaa sitä, että sä saat varmasti sen helposti se minimikalvopaksuus, mitä vaaditaan, jotta sertifikaatti täyttyy niin kuin ne laadun ja toimivuuden osalta. Sitten muita tietenkin löytyy erilaisia levyratkaisuja, millä se itse levy on valmiiksi veden eristetty ja sitten tehdään vaan niin kuin tiettyjä kohtia niin kuin varmistuksena, eli saumakohdat ja normaalisti läpiviennit ja nämä. Ja sitten löytyy erilaisia muitakin, mitä niin kuin näkee, mutta siinä ehkä tarvii olla vähän tarkkana, just sanotaan, että mun mielestä ainakin niin kuin se tärkein asia on se, että ensinnäkin katsoo, niin kuin, että mitä hyväksyntöjä näille järjestelmille löytyy ja mitkä mahdolliset muut komponentit siihen liittyy. Että ei mennä siihen vipuun, että tulee joku täysin uusi, näyttää kivalta ja hyvältä, mutta sitten loppupeleissä niin se ei ehkä täytäkään niitä vaatimuksia. Tuossa yksi, kun just sanoit nämä minimipaksuudet ja toi, että kun levitetään esimerkiksi telalla tai jollain, niin kyllä se itsekin on huomannut, että kun telalla levittää, ja varsinkin sitten, jos ei esimerkiksi levitä niinku vedeneristystä niinku ristiin niinku telaa sitä, niin siellä on tosi isoja eroja. Et jos vetää aina telalla esimerkiksi samansuuntaisesti ja levittää sen massan, vaikka se saattaa näyttää, että sitä on niinku jo tuossa tasainen kerros, mutta kun lähdet mittaamaan sitä, niin siellä on aika isojakin eroja siinä kalvopaksuudessa, ja itsellä on monesti työmaa sitten sitä tietyllä tavalla vähän ihmetellyt ja jopa vähän naureskellut sillä, että monesti mennään silleen, että no se on just minimi, että se on siinä, ja itse taas nähnyt sen niin päin, kun se yksi semmoinen vedeneristyspurkki maksaa se joku, olisiko se ollut joku 140 luokkaa, pyöri jossain siinä, niin sitten se, että jos jossain niin kuin asiakaskin, onko pakko ostaa noin kalliita pönttöä siihen, ja sitten se asiakkaan niin kuin neliölaattoja maksaa tänä päivänä enemmän kuin se yksi vedeneristyspurkki, niin se ajatusmaailma itsekin sitten aina katsonut, että jos on ollut kohteessa, missä tehdään vedeneristystä, niin mennään mieluummin reilusti yli, jotta sitten se on myöskin vaikka siinä kohtaa, mistä otetaan ne koepalat, niin voi myös sanoa, että kun siinä mennään se niin kuin, vaikka 20% saadaan paksumpi kuin se minimi, niin kyllä se sitten on muuallakin vähintään se minimi. No tietenkin siinä veden eristämisessä, niin jos on tottunut urakoitsija ja tehnyt näitä, niin kyllähän siinä aika äkkiä oppii, että miten sitä kannattaa sinne nostaa. Eli kun telalla tehdään, niin se ehkä näyttää siltä, että maalataan sinne sitä veden eristettä, mutta sitähän ei missään nimessä tehdä, vaan sitä nostetaan sinne
telan avustuksella. Ja silloin niin kuin se massan koostumushan on niin kuin semmoinen, joka varmaan vaihtelee ja sitten löytyy myöskin niin kuin urakoitsijan niin kuin omat mieltymykset, että minkä tyyppisestä massasta hän tykkää. Ja se, mitä nyt tässä ollaan yritetty ja mitä mä luulen, jos ajatellaan niin kuin eteenpäin, että mihin suuntaan se menee, niin mitään semmoista järisyttävää niin kuin muutosta ei tulla niin kuin Suomen markkinoilla niin kuin näkemään. Ja nyt kun mä sanon tän, niin varmaan sitten niin kuin hetken päästä toimistolle takaisin. Seuraavalla kaudella olet esittelemässä jotain täysin uutta konseptia. Voisitteko te pojat poistaa se edellisen No voi se olla, ei sitä koskaan tiedä, että kyllähän meilläkin on niin kuin aika paljon niin kuin asioita nyt vireillä. Mutta palatakseen niin kuin siihen, että mihin mä uskon, niin kuin, että se menee, niin siinä on niin kuin muutama seikka. Se on niin kuin sen urakoitsijan osalta, että se pitää olla helppoa, vaivatonta. Ja helposti, niin, no se tulee kohta, mutta helposti saadaan niin kuin se vaadittu kalvonpaksuus siihen. Ja sitten tulee kyllä tämä nopeus. Eli oli se sitten tekijä tai pääurakoitsija, tilaaja, niin kyllähän siinä niin kuin se suurin niin kuin aikahukka menee siihen, että odotetaan. Me odotetaan, että primary tai pohjuste kuivuu, me odotetaan, että se itse massakerros kuivuu ja sitten päästään laatottaan, sitten odotetaan, että kiinnityslasti on kuivunut, että päästään saumaamaan. Eli tässä, jos katsoo niin kuin yhtä koppia esimerkiksi ja miettii, että mikä se läpimenoaika on ja paljonko siinä aikaa menee siihen odottamiseen, niin se on aika paljon. On, ja no kerrostalokohteissa, missä tehdään niin kuin monia kämppiä, niin niissähän se saadaan sen neliöhinta huomattavasti myöskin alaspäin, kun pystytään, totta kai sielläkin on sitä odottamista, mutta saadaan tehostetumpaa kuitenkin, että kun laitat vedeneristeä tässä, niin sun ei tarvitse jäädä odottamaan sitä, voit mennä viereiseen kämppään levittää vedeneristettä ja sitä rataa, mutta sitten näissä pienemmissä kohteissa varsinkin. No varsinkin siinä, mutta kyllä siinä, niin kuin jos sanotaan joku linjasaneerauskohdekin, no nyt siinä on vakiintunut semmoinen tapa, että miten jaksotetaan ne eri työvaiheet. Ja just se, että siellä just on, niin kuin sä sanoit, että siellä on niin kuin useampi koppi, että sä pystyt sen niin kuin näillä tämänhetkisillä tuotteilla jaksottaa se niin hyvin kuin sä vaan pystyt. Mutta sitten sulla on kumminkin semmoinen niin kuin odotusaika siinä ja sulla on tietty läpimenoaika. Mutta jos sä pystyt tätä läpimenoaikaa ja tätä odottamista lyhentää, niin se ei auta se, että pelkästään niin kuin nämä tuotteet olisi nopeampia, vaan silloin niin kuin se koko urakka, miten se suunnitellaan, nämä vaiheistukset, niin siihenkin pitää tehdä muutosta. Että ei ole niin kuin ihan semmoinen niin kuin simppeli homma, että meiltäkin esimerkiksi tulisi joku supertuote, mikä voidaan laatottaa esimerkiksi suurin piirtein muutaman tunnin päästä, niin ei se yksinään riitä. Et silloin se vaikutus on sitten niin kuin moninkertainen, että siinä pitää niin kuin ottaa muita asioita huomioon. Mutta niin kuin sä toit niin kuin esille nämä yksittäiset kylpyhuoneremontit, niin siinä tietenkin niin kuin näen, niin kuin, että siinä on isompi hyöty, koska silloin niin kuin se isäntä, joka on tilannut tai emäntä sen rempan, niin kyllähän ne haluaa niin nopeasti kuin mahdollista ottaa se uuden kylpyhuoneen käyttöön. Mutta tällä hetkellä niin se läpimenoaika on aika pitkä. Et siihen niin kuin näkyy niin kuin selkeämmin. Mutta sitten myöskin uskon, että näihin isompiin projekteihin, niin siinäkin on mahdollisuutta, ja se on kaikkien intressissä tietenkin. Että onhan siinä niin kuin putkirempassakin, niin siellä on asukkaita. Ei ne halua olla evakossa hirveän pitkään, että nehän haluaa sinne muuttaa takaisin, tai nythän niitä tehdään samaan aikaan, että ne asuu siellä, mutta että se haitta itse asiassa siitä remonttityöstä niin olisi niin lyhyt ja minimaalinen kuin mahdollista. Joo, ja tässä just että jos on tämmöinen yksittäinen kohde, niin äkkiä, kun eihän se asiakas myöskään halua maksaa siitä, kun siellä on se vedeneristäjä
istumassa siinä, että kun periaatteessa voit aamulla ja iltapäivällä laittaa sen niin kerroksen, mutta jos ei siellä ole mitään muuta, jota tehdä välissä, niin sekin on myös aina vähän haastavaa ja pitää niin kuin hinnoitella, mutta kyllä se tommonen, jos ei ole muuta kohdetta, jos mietitään yhdessä kohteessa vaan, niin äkkiä se pelkästään vedeneristys ja nämä primerit ja sen osuus, että sinne pääsee laatottamaan, niin äkkiä se on pari päivää. No se on äkkiä pari päivää, joo, ja sitten just se, että kun ne olosuhteet siinä, eli se on niin kuin se, mitä mä sanoin, että tulee kohta niin kuin tämä nopeus, niin se nopeus ainakin tällä hetkellä niin on aika, tai miten pystytään siihen nopeuteen vaikuttaa, niin se on se, että ne olosuhteet siellä työmaalla on optimaaliset. Ja kyllä me nyt tiedetään niin kuin tänäänkin, että on aika semmoinen sateinen päivä, vaikka nyt pitäisi olla talvea, niin ulkona on todella korkeat ilman kosteusluvut. Ja sun pitää saada sitä korvausilmaa siihen tilaan, missä jokin materiaali kuivuu, koska sun pitää haihduttaa sitä kosteutta siitä pois. Ja jos sulla on niin kuin hyvin korkea ilman kosteus, niin se ilma ei vaan vastaanota, vaikka sä laittaisi kummoset lämmöt sinne päälle. Niin se ei pysty ottaa vastaan, vaan se kondensoituu ja sitten se valuu pitkin seiniä ja mikään ei kuivu. Ja sitten ihmetellään, että hei, että purkissa lukee, että kuivuu X tunnin sisällä ja nyt on mennyt pari vuorokautta ja se on edelleenkin niin kuin märkä. Mutta näin se vaan toimii, se on se mekanismi. Mikäs on ollut semmoinen, mikä on kylpyhuoneiden suuri ongelma sitten, jos se on mennyt pieleen, onko se, niin löytyykö se ongelma yleensä nykypäivänä jostain lattiaa kaivokiinnityksistä vai onko se sitten jostain valvonnan puutteesta vedeneristyksessä vai onko tämmöistä tilastoa kerätty? No ei ole mitään varmaan semmoista tieteellistä tilastoa, mutta ainakin niin kuin omien kokemuksien mukaan, niin kyllähän ne on ne detaljit. Se on nimenomaan just se lattiakaivo ja lattiakaivon ympärillä. Siellä, jos ei tehdä sitä huolellisesti ja vähän tehdään sinne päin, niin kyllä siellä niin kuin ne ongelmat yleisesti syntyy. Tai se juurisyy siihen kosteusongelmaan löytyy sieltä. Ja sitten tietenkin on kaikissa muissa läpivienneissä, niin missä sitten sitä vesi oikeasti niin kuin on rutkasti käytössä. Sitten tietenkin, jos joku putki halkee, niin se on sitten eri asia, mutta jos ajatellaan vaan niin kuin sen itse vedeeristystyön osalta, missä ne kriittiset kohdat on, niin se on yleisesti sanoisin, että lattiakaivu on niin kuin se yleisin. Mitä sä sanoisit sitten tämmöiselle tavantallaajille? Meidän on tietysti helppo kohdentaa tätä puhetta urakoitsijoille, jotka varmaankin semmoiset, jotka tekee vaikka pääsääntöisesti kerrostaloissa, asunto-osakeyhtiössä, missä vaaditaan taloyhtiön puolelta sertifikaatit, että sä oot käynyt jonkunnäköisen koulutuksen ja sulla on sertifikaatti voimassa, kun taas sitten puhutaan yli 1 miljoonasta pientalosta Suomessa, missä ei ole valvontaa sillä tavalla, että jos joku päättää alkaa tekemään siellä kylppäriremonttia, niin hän voi tituleerata itsensä putkimieheksi ja vedeneristäjäksi ja laatottajaksi. Niin mikä olisi tämmöinen, mikä on ihan älytöntä, koska niin mä en ostaisi ikinä käytettyä omakotitaloa, koska mä en voisi tietää, että mistään ei ole mitään dokumentteja saatavilla, mistään työvaiheesta, ja sitten hyvä tämä on, että mä oon tässä 15 vuotta asuttu. Että miten voi tehdä onnistuneen kylppäriremontin, jos joku kokee siellä, että minä tämä osaan tehdä. No kyllähän siinä niin kuin kannattaa nyt ekaksi, niin kun yleensähän se lähtee siitä, että todetaan, että okei, että nyt se remppa olisi hyvä tehdä. Niin kyllä sitten niin ehkä niin kuin se urakoitsijan valinta, niin se on niin kuin semmoinen ensimmäinen niin kuin semmoinen steppi, että varmistaa. Voi ihan kysyä siltä, että kun pyytää tarjouksia, että no onko sulla jotain henkilösertifikaattia tähän vederistämiseen ja onko se jotain koulutuksia käynyt. Ja periaatteessa niin kuin jos löytyy se vanha VTT, eli nykyinen Eurofins henkilösertifikaatti, niin sitten voidaan olettaa, että on ainakin pätevä tekemään. Sitten tietenkin just se, että kyselee referenssejä
ja voi ihan hyvin kysellä myöskin niin kuin paikkakunnan ihmisiltä, että ketä he on käyttänyt ja mitä on ollut niin kuin tuntemukset ja onko se ollut hyvää ja onko se ollut jotain, mitä on ollut haasteita ja sen kautta niin kuin valita oikea tekijä sinne ja sitten ehkä niin kuin myöskin muistaa sitä, että se halvin ei ole ehkä aina niin kuin se paras myöskään. Ja yksi kanssa, mitä jonkin verran ollaan aikaisemmissakin jaksoissa puhuttu, niin vaatii myöskin siltä urakoitsijalta niin kuin dokumentointia, koska siinä vaiheessa, kun sitä urakoitsijaa valitaan, niin okei, siellä on, niin kuin, on tietenkin sitten sielläkin ihmisiä, jotka haluaa oman perseen takia dokumentoida hyvin. Itse on niin kuin, useamman 10 000 euroa vähintään säästänyt oma yritysuraa aikana siitä, että mulla löytyy kuvat, että mä voin näyttää, että kyllä siinä on 3 kerrosta vedeeristettä vedetty lattiaa ja se vaikka asiakas kuinka väittäisi, että hänen mielestään kun hän kävi kerran paikalla ja hänen mielestään siellä oli 1 kerros, että mä voin näyttää, että 3 eri päivänä levitetty ja siis niin kuin tässä niin kuin konkreettinen esimerkki tai sitten, että onko jokaisessa nurkassa nurkkavahvikenauhat. Kun sulla on kuvat siitä, niin ei tarvitse jälkeenpäin lähteä taistelemaan ja se kuvat on, se ei ole vaan se urakoitsija niin kuin perseen turvaamista myöskin asiakkaan ja sitten jos oikeasti tulee jotain oikein vakavaa ja paska osuu tuulettimeen, niin viime kädessä vakuutusyhtiökin, jos ei vakuutusyhtiölle se, että kuka tahansa ikinä on tehnyt, onko se urakoitsija tai yksityinen, niin jos ei pysty todistamaan, että se on tehty niin kuin rakennussäädösten mukaisesti, niin ei tule vakuutusyhtiö kyllä mukaan siihen. Ei, näin se on, ja kyllähän niin kuin, jos puhutaan nyt siitä, niin kuin, että mitä yksityinen henkilö voi tehdä, on just niin kuin pyytää tämmöistä ja kysellä, että miten sä aiot niin kuin sitä laadunvalvontaa niin kuin tässä kohteessa nyt, tai mun kohteessa nyt hoitaa, että minkä tyyppistä dokumentaatio teet. Ja jos siellä nyt näytetään kintaalla, että no ihan turhaa, että mä en nyt tuun tekemään tätä töitä enkä mitään muuta, niin sitten ehkä niin kuin kannattaa katsoa sitten jotain muuta. Mutta sitten taas urakoitsijoille, niin olet ihan malliesimerkki siitä, että kannattaa tehdä näitä omavalvontaa ja siihen niin kuin pyritään niin kuin meidän koulutuksissakin ja muutenkin niin kuin helpottaa sitä ja ainakin niin kuin painottaa sen tärkeyttä. Eli me pyritään niin kuin tekemään sen urakoitsijalle helpoksi myöskin, että ollaan tehty valmiita tämmöisiä kaavakkeita, että missä on niin kuin ne tärkeimmät asiat, mitä kannattaa sen työn aikana ja ennen työn aloittamista niin kuin tarkistaa. Ja ehkä myöskin se, että jos urakoitsijana yksittäisessä kylppärissä, varsinkin just vähän pienempi urakoitsija, niin jolla ei ehkä ole niin kuin kaikkia tietoja olemassakaan, niin muistaa se, että tekee niin kuin se alkutarkastuksen ennen kuin aloittaa niitä töitä. Ja jos siellä on niin kuin jotain haasteita tai löydetään niin kuin kohtia siinä alustassakin, että näihin pitäisi niin kuin jotain korjauksia tehdä, niin selkeästi niin kuin käydä se tilaajan kanssa läpi ja sitten sopia, että kuka sen tekee, ne korjaukset. Ettei sitten vaan niin kuin tietystä syystä niin voi joutua siitäkin vastuuseen sitten, jos näitä asioita on laiminlyönyt. Mutta just se oma valvonta, eli ihan just se, että käydään läpi niin kuin ekaksi alustasta ja todetaan, että hanakulmarasiat on hyvin kiinni ja lattiakaivo on oikeanlainen ja siinä on oikeat vermeet ja se on myöskin tukevasti kiinni siinä alustassa. Ja sitten lähdetään mittaan just näitä olosuhteita ja määritellään, millä tuotteilla tehdään, missä järjestyksessä ja mahdollisuuksien mukaan ottaa kuvia. No nyt tämä taas menee niin kuin siihen, että yritetään varmistaa varmistuksen puolelle ja tämä voi kuulostaa nyt niin kuin todella niin kuin byrokraattiselta asialta, mutta ei tähän niin kuin loppupeleissä niin kuin hirveästi aikaa mene. Mutta se on niin kuin turva sille tekijälle ja se on samalla osoitus ja turva sille työn tilaajalle. Muistetaan ottaa niitä koepaloja ja mitataan niitä ja
voi jättää sitten semmoisen kivan dokumentaatiopaketin sille tilaajallekin ja hänkin on tyytyväinen sitten, niin hänellä on todisteita siitä. Ja sitten tietenkin oma tämmöinen dokumentaatio, että jos mikäli sikäli tulee jotain tarvetta palata sitten, niin sitten löytyy näitä vaadittavat tiedot. Ja mun mielestä tuo kylppäriremontointi on sellainen, jos ajattelisit, että nyt vaikka alkaisi erikoistumaan kylppäreihin, niin kun katsoo sitten näitä ammattiheipoja, ketkä niitä tekee, niin kyllä se alkaa jo olemaan nykyään, kun asennetaan isoa laattua ja lähtökohtaisesti kaikki ulkokulmat jiirataan ja se pitää olla niin vimpan päälle se työnjälki, että se, että miltä se näyttää, täytyy olla niin priimaa, plus että se pohjatyö on täytynyt tehdä myöskin hyvin. Että se on kyllä semmoinen kokonaisuuspaketti, mihin ei ihan helposti niin lähde mukaan, ellei sitten lähde. Mutta täytyy vaan sanoa, että se, että miltä se näyttää, niin ei ole koko totuus, mutta siihen se monesti tuomitaan, että miltä se näyttää. Että jos siellä on joku pikkusen repsottaa laattasauma, niin se voi olla, että tuomio sille, että paskakylppäri, vaikka se on tehty niin viimeisen päälle pohjaan myöten, mutta siellä on se yksi sauma kulmassa. Niinhän se meidänkin rempat tuomitaan, että jos siellä on lista repsottaa, niin kaikki se valtava muutos niin jää unholaan siinä vaiheessa. Joo, kyllä se näin on. Ja ei ole kerran tai kaksi, kun itselle tullut vastaan tämmöinen, että tehnyt näitä vuosikorjaushommiakin, niin sitten kun menet asiakkaan luokse, että siellä on silikoonissa jotain vikaa niin kuin kylppärissä, että siellä on jostain kohtaa joku pikkupalanen lähtenyt irti tai jotain vastaavaa, niin asiakas on sitä mieltä, että koko kylppäri on niin kuin homeessa ja pilalla. Sitten sanoi, että joo, että hän näki, että sinne tuosta suihkusta, kun hän oli suihkussa, niin sinne meni vesi, niin nyt tämä pitää purkaa. Tämä on niinku just se tietämättömyys myöskin ja just se pelko. Et kyllähän tässä niinku vuosien varrella on niinku ehkä turhaankin peloteltu niitä mahdollisia ongelmia, mutta en mä sitä sano, että kyllä niitä ongelmia on niinku laajasti myöskin ollut. Mutta just tuommoiselle niinku yksityiselle tilaajalle, niin ei nyt voi edes niinku olettaa, että hän on ammattilainen. Hän haluaa sen kylppärin ja hän pelkää, koska hän on kuullut ja on kerrottu, että nämä ja nämä asiat, niin ne on vaarallisia, että se kosteusvaurio on koko ajan siellä takaraivossa. Vaikka just tämän tyyppinen niin kuin asia, niin ei sinänsä merkkaa, että siellä on kumminkin ehjä vedeeriste alla ja jos sinne nyt menee vähän kosteutta ja vettä, niin sehän menee sen vedeeristyksen mukaisesti sinne, mihin se kuuluukin mennä. Et se, mitä niin kuin ihmiset harhaluulo onkin, että just tämmöinen sementtipohjainen sauma, että se on tiivis, mutta eihän se, sen takia sulla on vedeeristettä siellä alla, että sauman läpi menee kosteutta, jos sä käytät sitä. Ja sitten se ohjautuu vedeeristeen kautta ja kaatojen kautta siihen, mihin se kuuluukin, eli lattiakalvoon. Joo vain. No, Mikolla siellä jotakin kysymyksiä vielä. No sitten yksi, mikä tuossa etukäteen jo vähän mietittiin ja puhuttiin, että kun Suomessa kun on tämä, ollaan tosi, miten nyt se muotoillaan, siis vaativia tuon vedeeristys niin kuin puolen kohdalla, että täällä koko maailman mittakaavassakin katsotaan niin kuin tosi tarkkaan, niin täällähän ei ole selkeää semmoista, että tyyli otettaisiin niin kuin VTT tai tämän Eurofinsin tasolla, että hei nyt me halutaan tämmöinen muutos, kun ei ole olemassa enää semmoisia niin kuin määreitä, mitä ehkä jossain muissa maissa sinänsä saattaa olla, että hei nyt halutaan, että täällä käytettäisiin vedeeristeitä, että oikeasti se vesi ei pääse tuonne rakenteisiin, kun täällä on asiat silleen niin kuin hyvin, niin kun ei ole semmoista niin kuin intressiä sieltä päin, niin mitä kautta sitten tämä niin kuin vedeeristys kehittyy ja niin kuin, ketä sitä niin kuin ajaa? No kyllähän niin kuin nämä säädökset on jo tällä hetkellä mun mielestä aika hyviä. Jonkun mielestä ne voi olla liian tiukkoja, mutta jos otetaan niin kuin huomioon, mitä se pahimmillaan voi aiheuttaa, niin ihan oikealla tasolla ollaan. Mutta sitten jos mietitään sitä, että mihin nämä niin kuin vedeeristeet nyt sitten jatkossa menee, niin
kyllähän näitä säädöksiä on määritelty nyt tällä hetkellä sillä lailla, että se mukautuu niin kuin tämänhetkisten tapojen mukaan, miten tehdään. Eli siellä on niin kuin paljon, niin kuin tuossa mainittiin aikaisemminkin, että voi olla jotain uusia tapoja sitä tehdä, mutta on tarkkana sitten, että täytyy katsoa, että siellä on sertifikaatit kunnossa. Mutta jos puhutaan siitä, että mihin suuntaan se menee, niin kyllä mä sanoisin, että edelleenkin, mitä mä jo mainitsin, että se helppokäyttöisyys, eli se työstettävyys pitäisi olla helppoa, se pitäisi olla varmaa, eli voidaan olla varmoja, että siellä on tarpeeksi kerrospaksuutta, jos puhutaan massoista, tai että se on kosteusteknisesti toimiva, jos puhutaan jostain muista materiaaleista. Ja sitten myöskin se, että se olisi huomattavasti nopeampaa kuin tänä päivänä. Mutta mikä se tulee olemaan, niin se jää nähtäväksi. Ja kyllä tässä mun mielestä niin kuin se tärkein asia on, että käydään semmoista keskustelua avoimesti myöskin niin kuin Suomen markkinoilla, että otetaan huomioon, niin kuin, että mitä on järkevää ja mitä ei. Mä en sano missään nimessä, että olisi jotain semmoisia epäkohtia tällä hetkellä, mutta että me varmistutaan, että jatkossakin pystytään entistä helpommin tekemään näitä töitä ja entistä varmemmalla lopputuloksella ja sitten vielä huomattavasti nopeammin kuin tänä päivänä, koska se odottaminen, se ei ole kenellekään periaatteessa hyvä, se on vaan kustannusta. Kuinka pitkä takuu on veden-eristyksellä? Kun se jossain vaiheessa meilläkin oli omassa taloyhtiössä tehty 2000-luvun vaihteessa ja sitten sinne arvioit, että no kyllä nämä on niitä eristeitä, joille se 25 vuotta teoreettisesti annetaan niin takuuta. Eli tänä vuonna menee umpeen. No takuu, nyt mennään niin kuin semmoiselle niin kuin aika vaikealle alueelle, että jos puhutaan niin kuin materiaalitakuista, niin sehän on se 10 vuotta. Ja se, mitä tässä niin kuin aina silloin tällöin pompsahtaa esiin, on just tämä 25 vuotta. Mutta se, mitä se tarkoittaa, on se, että nämä vedeeristystyöt tai kylppärit pitää suunnitella ja toteuttaa sillä lailla, että voidaan olettaa, että sen toimivuus on 25 vuotta. Et se ei ole niinku sinänsä mikään takuu, vaan se on niinku tämmöinen yhteissumma niinku siitä koko rakenteesta, että se on suunniteltu ja toteutettu ja käytetty semmoista järjestelmää, että voidaan olettaa, että se toimii 25 vuotta. Se on hienosti, miten sitten välittäjät sen niin kuin muotoilee, että on saman, että se on niin kuin käyttöiän niin kuin loppupuolella tai lähentelee jotenkin tälleen, niin kuin, että käyttöikään, mutta siis faktahan on se, että ei se siinä vaiheessa, kun se on vaikka 25, että siinä päivänä, kun se on 25 vuotta vanha, niin ei se yhtäkkiä ole silleen, että nyt se ei pidäkään vettä. No ei. Sitä varten teidän ei tarvitse valita sitä huonoa urakoitsijaa tai rupeaa itse tekemään sitä. No kun siinä on niin moni asia, mikä siihen voi vaikuttaa, että siinä on tietenkin se tekijä, siinä on, että se ei ole tehty niin kuin vaatimuksen mukaisesti, siinä saattaa olla, että siinä niin kuin alusrakenteessa, että siellä on ongelmia, että sanotaan just, että niin kuin sä sanoit, että eihän se vedeeriste siellä tiedä, että okei, että nyt mä oon näin ja näin monta vuotta vanha ja nyt mä lopetan, niin kuin, etten toimi enää, vaan kyllähän siinä niin kuin on niin moni muu asia ja nimenomaan ulkoinen asiakin, mikä siihen vaikuttaa. Että jos siellä on niin kuin tapahtuu jotain liikkeitä rakenteissa, mikä on normaalia isompia, koska niitähän testataan myöskin, että mikä on niin kuin esimerkiksi se halkeamasiloituskyky näille tuotteille, niin siinähän niin kuin testataan niin kuin tietyn määrästä liikettä. Ja sitten meillä on niin kuin tietyt kohdat, mitkä vaaditaan, että varmistetaan esimerkiksi nurkat ja käytetään niitä nauhoja.
niin sillä saadaan niin kuin enemmän varmuutta just tämmöisiin kriittisiin kohtiin, missä siellä saattaa niin kuin liikkeiden osalta tulla enemmän niin kuin rasitusta, mikä sitten niin kuin aiheuttaa, että se rikkoontuu. Niin sanoisin näin, että tämäkin on ehkä niin kuin semmoinen asia, mikä on vähän vaikea omaksua niin kuin tavalliselle ihmiselle, että kun kaikki niin kuin käyttää erilaisia tapoja ilmaisemaan, niin kuin, että mikä on takuu ja mikä on niin kuin oletettu niin kuin käyttöikä ja koska se vanhenee, että siellä on niin monta muuta asiaa, mikä siihen vaikuttaa. Et siinä saattaa olla niin kuin semmoisia kylppäreitä, jotka on ollut niin kuin 30 vuottakin ja toimii ihan kuin junan vessa, ei ole mitään ongelmaa. Ja sitten kun lähdetään niitä purkaa ja tekemään uudestaan, niin huomataan, että alusrakenteet on ihan priimassa kunnossa. Mutta sitten tietenkin just tulee tämä, että sit ulkonäön takia niin kun näiden laattavaihdoksien kautta, niin silloin yleensä niin kun lähdetään aina niin kun vaihdattaa sitä vedeneristettäkin, että sitten niin kun saadaan sekin varmistettua. Ei ole olemassa semmoista taikakeppiä, jolla näet sinne alle. Kyllä se vaatii sen niin kuin purkamisen, jotta voit sitten toteuttaa, että tämä olisi muuta ollut ihan hyvä vielä. Niin. Vähän sääli sinänsä. No vähän sääli sinänsä, mutta toisaalta niin kyllä mä enemmän niin uskon siihen, että siinä ihmiset niin kuin haluaa mieluummin sitten niin kuin freesata ja saada niin kuin uusi laatotus. Ja se on niin kuin ehkä niin kuin se motivaattori niin kuin lähteä niin kuin tekemään sitä kylppäriremppaa. Et se ei ole niin kuin aina myöskään se, että siellä on tapahtunut jotain tai siellä on ongelma, vaan halutaan sitten vähän niin kuin eri ilmettä siihen. Just näin. Hyvä. Eiköhän tämä keskustelu tältä erää ole tässä kutakuinkin. Ja me odotellaan sitä, kun sä oot käynyt sillä toimistolla katsomassa se uuden järjestelmä ja sun sen kertoo meille sitten ja pidetään sitten uusi sessio. Joo. Just näin. Ja vielä tuohon siinä vaiheessa, kun nämä asiat, kuitenkin vedeneristykset on niin kuin pelottavia, niin mun yksi semmoinen vinkki siihen, että kun valitsette urakoitsijaa, että jos siitä ei jää semmoinen hyvä fiilis, että mä luotan tähän niin kuin täysin, niin valitkaa sitten joku toinen. Juuri näin. Se on turha siinä vaiheessa sitten valita semmoista, jota on valmiiksi niin kuin ressaa, että pitää olla se luottamus molemmin puolista. Juuri näin. Yes. Kiitos Saint Cobain, kiitos Christopher, kiitos Mikko. Kiitos Nyman. Itselleni kiitos. Me näemme ensi viikolla. Morjens. Raksa Podi.